Unsub. Voi vaan unsub, koska syö siemen. Jossain täällähän se on kuitenkin. Siis mun mielestä täällä pitäisi olla sellainen niinku polvenkorkunen kasa hylsyä kyllä niinku. Siellä se on. Miten muka osun? Miks sä jäit jumiin siihen? Minkä takia sä jäit jumiin? Mä yritin sprinttaa ja sä jäit jumiin siihen satanan nurkkaan. Tää muuten hiilaa ihan helvetin hyvin. Se lähti. Ehkä ei ollut vaan vielä aika lähteä, mutta se on siellä piilossa. Come on nyt oikeesti. Come on nyt oikeesti. He's right there! Go, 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 go! Keep the pressure up! Niin, pidä painetta yllä. Syöksyn täältä. We got you, pendejo! Pendejo! Missä se on? Te menette jo siellä! Wait for me! Helvettiin ne kerkes. Painel. Pääsikö mä täältä? En päästä täältä, okei. Okay. Mihin te menitte? Oh fuck, mä näin. Oi vittu, nää näitten refleksit on kyllä niin saatana 9/9. Se niinku quick shot. Shottaa tuolta puskista vaan tai kulman takaa tuolla ilman mitään ongelmaa. Oispa putkipommi tai jotain. Siis sehän mä voin tehdä mitään, mulla on 0 HP ja mä pääsen ylös täältä. Mä en niin anna sille painetta, missä sä oot, Mäni? Mä voin heittää sitä kivellä. Sen mä teen. Haa! Ota siitä. Mä pääsen tosta, pitääkö mun hyppää täältä? Ehkä mä hyppään täältä sitten. Joo. Älä sä tuu täältä, kun mä tuun täältä. You're going down, puto. Move up. Mä vaan kuumottaa tää mun helttitilanne kyllä tässä vaiheessa. Olisiko tässä vaiheessa aikaa niinku katsoa, olisiko jotain patukkaa jossain tai jotain jossain? Koska nyt tarvis kyllä nopean patukan. En oo kunnossa. En todellakaan oo kunnossa. Kyllä. Eikä tässä pitää olla joku sellainen pieni runkkuhiilaus, että niin kuin X määrä se palauttaa aina, kun on hetken hiljasta. Ehkä nyt ei ole hiljasta. Ei täällä ei ole missään kyllä mitään. Mä oon pakko mennä näillä hipareilla. Okei, Mäni. Sä meet eka, koska mä kuolen. Ootsä valmis? Ootsä valmis? Eihän tää nyt on mikään yllätys, kun mä... Manny. Rymistellään nää ovet täältä auki. Go. Manny! Ampu silmää! Neil Druckmann on kuollut. Holy hell! Täällä on 3 kuttia heltti punaisella. Okei. Okay. Keep calm. Se on joku lapsi kuitenkin, tai se näytti pieneltä, se on joku lapsi vittu kuitenkin. Just me pelastaa lapsi ja nyt me tapetaan lapsi. Siellä on jotain siellä edessä, mutta mä en tiedä mitä se on. Siellä missään helttiä mulla. Mä en näe vittu yhtään mitään. Anna. Ei tullut ääntä. Tuo haulikko.
Eikö nyt meillä on nuo? Nyt meillä ei oo, okei. Saataisinko sieltä haulikko? Eikö, ei haulikko kun. Kiitos, kiitos, kiitos. Woo, damn! Mä en oikeesti näe yhtään mitään täällä. Paska marja. Siellä on ovi. Se avasi oven, mutta mä en tiedä, tuliko se tänne vai lähtikö poistaa. Mä käymän täällä tiskin takana aikaa, onko täällä jotain juttuja meillä? Ui saatana! Onks se Tommy? Se on Tommy! Uuuu! Älä tapa sitä! Abby, älä tapa sitä! Ei! Ei! Älkää tappako Tomia! Yllätys Tomi tulla takavasemmalta. Saatana aikajana kikkailu. Onneksi on plot armori, niin ei mitään hätää. Mikä aina ehkä vähän väsittää näitä salosia. Kaksi päivää myöhemmin. Aikaisemmin. Where is everyone? No guards? They don't use this corner of the island. Look, Love's boat. We have to catch up to him. Mut silleen tosi mielenkiinnolla kyllä näkee, että justiin ton tota noin ne... That's where our mom will be. How far is it? Across the... Arbia johtaja. Shit. Nyt nähdään sitä, sitten nyt luulet, että se varmaan nähdään. What about your people? Tomppa saatana, oli takavasemma. They won't see us. Kato, oraavat on siinä. Mä oon ite nähnyt Tomi viimeksi 40 tuntia sitten, niin en mä muista, että se on tässä pelissä. Are you sure the wolves are attacking tonight? Yeah, that's what my friend told me. They'll use this storm as a cover for the attack. Unless Isaac changes his mind. Mitä ei varmaan tapahdu, kyllä. What does he want? An end to the fighting. At what cost? At this point, any cost. Up here. Are you good climbing that? It's the fastest way. Niin, viimeksi Eli nähti sitä 90 tuntia sitten. Olispa mahdollisuutta pelaa joku peli kolmas päivässä läpi. Ei vaan oikein aika mennä riittää siihen. Enkä kyllä jaksakaan pelata. Niin nopeasti. Abby!
Grabbing supplies. Just in case. Just in case. Me saatiin tohon yksi panos. Voin ladata tämän pyssyn. Mikä tuo oli? Se on kolikko. Sen kauttamista. Idaho. Mitä sieltä löytyy? 1290. Joo, ihan siisti. Mielestäni Skyrim ei ole ikinä purkissa. Fuck. You know them? I've seen them around. I'm sorry about your friends. It is what it is. It is what it is. Oma suurin peliurakka, kun pelasin Mass Effect 1-3 sen viikossa läpi. Mä en tiedä, kun mä oikein mitään koskaan silleen pelan. Mä aloin vähän sen, no, huono pelaaja. En oikein osaa pelata silleen nopeasti ja tehokkaasti. Sunnuntai 0500. Scott ja minä laskimme maihin itärantaan suunnilleen 0300 aikaa. Vangelta saadut tiedot osoittautuvat kerrankin hyödylliseksi, eli ei suoraa vastarintaa. Pyrimme korkeaan maastoon selvittääksemme sijaintimme. 7:30 aamulla. Suuri rakennuskeskittymä on eteläpuolella. Maatiloja pohjoisessa ja idässä ja jokin tukkileiriltä vaikuttava. Pienempiä rakennusryppäitä siellä täällä saarella. Kaikki tartunnan jälkeisiä puurakennuksia. Nämä friikit eivät kyllä puhu lämpimikseen, kun sanovat tahtovansa elää maan antimista. Aion pyrkiä lähemmäs yhtä heidän kyläänsä. 10:15. Odotan pimeän tuloa vanhassa rakennuksessa keskellä saarta. Arvet eivät ole vielä hävittäneet ja jälleen rakentaneet tätä aluetta. Saattaisi olla hyvä paikka meidän tavata. 21:00. Heidän lukumääränsä on hälyttävä. Merkittävästi suurempi kuin luulimme. Kylät on linnoitettu ja heidän partionsa saarella ovat tarkkaan säädeltyjä tiheitä. Olemme saaneet enemmän tiedustelutietoa kuin odotimme. Lähdemme paluumatkalle. 04:00 maanantaina. Seuraava aamu. Palasimme maihin laskupaikkaamme vain huomataksemme veneemme uponneena mereen tuhottuna. He tietävät meidän olevan täällä. Meidän täytyy etsiä toinen keino päästä saarelta. Abby, why are you helping us? Ei vissiin päässeet pois saarelta. Lev asked me the same thing. I guess you don't deserve this. But also, I needed to. I had to. Ei olemassa huonoja pelaajia. On olemassa huonoja pelaajia. Mä ainakin tässä niin kuin vuosien aikana saanut kuulla niin paljon siitä, niin pakko se uskoa kyllä, että on huono pelaaja. Mut siis kukin nauttii tyylillä. Wow. Siistin näköinen kyllä. Mut tosiaan niin kuin mielenkiinnolla kyllä niin kuin nyt vähän pääsee tutustumaan näihin arppiin enempi. Is that your village? No, that's Haven. Ja oikeesti uutta Mass Effectia kyllä haluttaisiin. Haluttaisi. Tai sitten sitä remaster-pakettia, se olisi kyllä niin 5/5. Siis Andromeda ei oikeasti missään nimessä ollut huono peli. Siinä oli, siis päätarina oli silleen niin kuin, en läpi asti pelannut, koska mä en pelaa mitään pelejä läpi asti. Puhut siellä vaan hulvoa siellä. Hahmot ei noussut missään nimessä niin kuin päätrilogian tasolle ja se... Mua vähän häiritsi se, että se päätarina tuntui hyvin pitkälti samalta mitä tota noin niin trilogiassa. Mut niinku gameplay siinä oli ihan helvetin hyvä. Se oli tosi hyvä peli pelata kyllä. Se oli super hauskaa kyllä. Biotikkien käyttö ja se räiskintä, se kaikki. Helvetin hauska pelata, mut just tavallaan se, että niinku on Reaperit ja on Getit, ja sitten meillä on yhtäkkiä on jatko-osassa meillä on Getit, ja, jotka tekee täysin samaa, että ne kidnappaa eri koloneja ja tekee niistä omia versioitaan, vähän mitä Reaperit teki. Vähän silleen niin kuin, no olisin toki voinut ehkä vähän lähteä niin kuin toisille vesille, mutta no. Se pitäisi pelaa läpi kyllä joskus kans. Kyllä mä siitä tykkäsin. Ehdottomasti mainettaan parempi peli kyllä Andromeda. Voisi laittaa banaanipakastin, ne säilyisi kyllä huomattavasti paremmin siellä. Niin, siis en mä tiedä, mikä tekee huonon pelaajan, mutta aina välillä tuntuu, että itse saa kuulla hirveästi se, että kun on niin hidas ja on niin huono ja pelaan oudosti ja
No kai se on pakko uskoa sitten, että niinku, en mä tiedä. Kuitenkin mun mielestä pelit on siinä määrin siistejä, niinku, että verrattuna vaikka elokuviin. Kato, pitkästä aikaa nuoli, jes. Verrattuna elokuviin, niin jokainen nauttii elokuvat aika pitkälti samalla tavalla. Pistää pyörimään ja katsoo alusta loppuun. Pelit sä voit kuitenkin itse vaikuttaa vähän siitä, että miten sä etenet, mutta nähtävästi senkin voi tehdä väärin sitten aina. Ei siis kyllä mä läpällä ne yleensä otan, mutta kyllä se totta kai kun pitkään kuulee sitä, että tekee asiat väärin, niin kyllä se jossain vaiheessa rupeaa vaan vituttaa sen lähinnä. Okei, joo. Jaksa enää taistella vastaan, niin se on helpompi vaan myöntää silleen, niin kuin, että joo. Okei, that's cool. Mikä mä teen sitten? Teen sitten näin. Markus! Ja hirveliha seuraavasti. Sisäfile, kulmapaisti, vanhin Duncan, ai että. Ulkofile, potkat, sisäpaisti, vanhin Constance. Kylkipaisti, Walter. Hänet kuuluu palkita sadostaan. Rinta ja kyljet lähtee Harper perheineen. Vanhin Duncan tahtoo palkita hänet, koska hän johti iskua Wolfien leiriin viime kuussa. Tälläkin se pyöri mun ympärillä. Lapa ja loput menee opettaja Lyrän perheineen. Ei ole hirveän hyvää, kyllä sieltä tulee kuulla. Niin, ja August pyysi saada nahan. Hän lupasi pyytää vastineeksi Esraa takomaan meille uusia perkausveitsiä. Varmista hänen pitävänsä lupauksensa. Anna sarvet kelle vain. Kenen arvelet ansaitsevan? Opastakoon hän sinun. Lucia. Oliko siinä muuten, että käännä? Mä unohin kääntää. Katso, oliko toisella puolella mitä. Nyt voitaisiin itse laittaa kyllä suppressori kiinni, kun ollaan vähän niin kuin sneaky. Tätä varten mä säästin mun kolapulloa pitkän aikaa. Ja nyt voitaisiin itse asiassa, pitäisikö tuo hulikko vaihtaa pois? Saadaan crossbow käyttöön. Yksi nuoli, mutta nautitaan siitä. Täysin rinnoin. Siellä on kana. Mun kana. Mitä se täällä tekee? Mun kanat. Molemmat täällä. Nice. Siellä on munia. Nice. Aisu. Seinille lentää kuitenkin. Pitkään tähtää kieli ulkona ja tasapainottelee siinä. Come on. Come on. Siltä. Piu. Lähimpään seinä. God damn it. God damn it. May her light guide us through the storm. Olipa siisti kyllä. When you're lost in the darkness. Look for the light. What's that? Fireflies. Something my dad used to say. Helvettiin fedrat ja sudet ja arvet ja kyllä tulikärpäset on se juttu. Tulikärpäset tuntuu. No kainekin vissi oli vähän silleen fucked up. Tuntuu, että kaikki ehkä ennen pitää vähän ollut fucked up tässä. Mutta... taas lähti jostain syystä Jolne Aaroni. You need to climb it there. Fireflies-biisi soin. Oliko se Jonne Aaron? Kai se oli Jonne Aaron. Push! Onko se kohdilla? Kai se on kohdilla. Technicolorhan se oli. Joo, eikö se ollut Jonne Aaron se? Technicolorissa. Älkää kysykö, mistä mä tiedän tällaisia asioita. Joskus vaan pitää tietää juttuja. Lapset suoja. How do we get through this? The gate will be locked. The lumber mill. The big building on the right with the torches. Okay. That gets us out of here? Yeah. We can cut through it. Perfect. Come on. Mä en nyt mielelläni ehkä haluaisi tappaa ketään. 10 sekuntia eteenpäin. Kasan ruumiita. Mutta nyt kun me ollaan tota noin, niin... Jara? Miksi mä en muista hänen nimensä koskaan? Siis mulla on oikeesti maailman huono nimi muisti. Mä nyt Jarankaan täällä ollaan. Sanotaan, että se on Jara. Niin mä en mielellä ehkä haluaisi arpia tappaa.
Serafoitte. Tappaa silloin, kun meillä on serafiitti. Ex-serafiitti mukaan. Mutta ehkä me tapetaan kaikki. Ei vittu kai se on täydellistä. Ai saatana. Perfekt. Ui, kato. Let's go. Me ei voida rakentaa mitään. Okei, siellä on yksi. Siellä on toinen. Oikealla kolmas. Sulla on kyllä pyssy kädessä ja sä oot aika silleen ready to kill kans. Joten olisiko se kuitenkin sitten? Olisiko se kuitenkin murha niin kuin se oikea tapa lähestyä asiaa? Jos tulee elämässäkin esteitä eteen, tapan ne esteet, niin sitten ei oo enää. Sä meet jo siellä. Se nyt on kärryn takan. Okei. Mut jos mä otan ne kiinni ja mä kuristan niitä, voidaan sanoa Jaralle, että mä vaan oikeesti... Niillä on taju pois, että ei ne oikeesti kuolleet. En mä vetänyt niskoa niiltä nuri missään nimessä. Mä ainoastaan tyrmäsin. Kato nyt. Taju pois vaan. Taju pois. Joo. Ei hätää, hän nukkuu. Hän on tajuttoman. Mä haluan käymään tuolla sisällä. Mennyt ämpäri helvettiin siitä. Kiitos. Tuo miettii, miksi tämä ämpäri liikkuu. Täällä on tällainen... Okei. Okay. Älä! Okei. Okay. Haluan luutata tämän paikan kyllä ennen kuin me mennään. Se katos. She's gone. Ei oo. Okei. Okay. Kyllä mulla tuntuu... kuolaa tai jotain naamassa. Hirveen vaikea pelata, kun tuntuu, että olisi kuolaa naamassa. Tuuks tän sisällä? Tuttu. Sitten mennään vähän tänne. Sitten mä kuristan sun kanssa. Ja mä vaan kuristan. Joo, siihen vaan tajuttoman. Sitten mä vien teidän vitamiinit. Ja siellä on dude. Sinne pitäis mennä, musta tuntuu, että... No mä jää kiinnostaa, että mikä tää on. Tää on niin varmaan joku, että sä voit täältä sukeltaa jonnekin. Mihin? En mä usko tollasen. Okei. Okay. Thanks. Päästäisikö me sieltä tonne? Okei, mun on pakko tarttua tähän. Can't see shit. Happi loppuu pierrettä. Okei. Pääsimme sukeltaan tonne sekaan. Eli siellä päällä on kaksi tyyppiä. Eikö se yksi ole jossain tässä? Jos on siellä. Jos mä heitän Jaran tosta ikkunasta sisään. Abby on niin muskulaarinen, se ottaa niskasta kiinni ja paiskoo vaan. Sut täytyy saada pois. Jara, piilo! Melkein paljastuttiin kaikki. Typerä veto. Ei, miksi mä teen näin?
Beavers. Mistä me tuolta ton? Siis mehän ollaan nyt siellä Lumbermillillä, eikö ollakin? Joo joo. Eikö se ole tää rakennus? On. Okei, missä se yksi tuolla pyörii? Jara, mä lupa... Tää on viimeinen, kenet me kuristetaan tajuttomaksi. Tää on viimeinen. Toivotaan, että kukaan enää. Joku näkee. Maihin. Ja se ruumi jäi sopimasta. Tai siis anteeksi, tajuton vartalo jäi sopivasti tohon tollaan. Onko tuolla sisällä ketään? Se olisi chance. Tää mä otan sun mutterit. Snapeet. Okei, Jara, tää on viimeinen, kenen me kuristetaan. Mitä? Takaa vissiin tuli joku. Jara pois edes! Kai hänen nimensä nyt oli Jara edes. Tulee Jarasta mieleen Jaro ja sitten tulee mieleen Pietarsaari. Sitten mä rupean ahistumaan. Onneksi ei huomaa tuota, että siellä joku pistoolin pää tulee pöydän takaa. Miks et sä... Wolf! Protect the camp! Oi vittu! He'll pay for this, Yara! Sori, tää nyt meni tällaiseksi. Minkä teki tohon ei tullut sitä tartuk-juttua, perkele, jos pitänyt vaan rynnätä nopeampaa. Nopeampaa sen kimppuun. Jara kiittää ja Jara takkaa, nähdään ensi kaudella. Tiiliskivi. Have a brick. Ajattelin, että pääsekö ne flänkkään meihin, sehän olisi aivan perseestä, jos ne pääsis. Se olisi aivan ribalista. Okei, se on siellä. Okei, niitä on kaksi. Se toinen tulee muuten tuolta, eikä tukki. Oi vittu, ei sulla pää. Ai, ei hätä. I got me arrow in my arms. Hei! Ah! Miks et sä... Niin mä sain ennen tossa vaiheessa otteeseen. Hyvä, mä... Just noin! Lyö va! Eikö se luovuttaa? Mitä sanoit? Iske. Sori siitä. Mä toivon, että sä et tuntanut ketään näistä. We're getting close. Siinä meni kaikki nuolet. Saadaanko me joltain nuoli takas? Ui, siinä on nuoli. Kiitos. Sullakin on nuoli. Miksi mä saan tota nuolta tosta? Sehän on siinä sen kädessä kiinni. Tai siis tossa jousis kiinni. Tän mä saan onneksi kyllä. Mut minkä takia sehän... Ui. Ja sullahan on selässä nuolia kanssa. Minkä takia... Oi. Come on. This way. Lujaa tekoa. Niitä saa kerättyä useammin talteen. Se on hyvä. Kun tää on näitä videopelijuttuja silleen niinku, et... Vihollinen tulee kiväärin kanssa kimppuun ja sit ne on silleen, että sä et saa niiltä yhtään panosta. Se ase on siinä, mutta sä et saa yhtään panosta. Niin sä voit silleen loogisesti, että okei, ehkä ne ampu lippaat tyhjäks ennen tota noin. Mut onhan se nyt sama siis videopeli, se on ihan saman näköinen kuin tää tässä. Ihan saman näköinen. Kyllä ne on samoja. Samoja nuolia. Saatana vielä. Mutta aina tollanen, niin kun ei pysty keräämään asiat, vaikka selvästi näkee, että jollakin joku ase jossain. Kato nyt, ihan saatana samoja nuolia ne on. Ja miksi näillä olisi jotain vasamoja täällä, kun ei kellään ole kerta jalkajousta tai varsijousta? Kaikilla on jousipyssy. Ja miksi ne mukaan pitäisi mitään järkeä? Ei mitään järkeä tästä olisi. Goddamn. En osannut kiivetä tikapuita. Mut joo, kyllä mulla itellä kans yleensä
Ykkösessä oli kans jousipyssy, oli oma suosikki, ja kyllä mä tässä on kans Ellillä tykännyt jousesta, ja kyllä mä täällä Abilla tykkään kans. Abilla tykkään kans tota noin tästä. Mä kaks puuttua, ehkä mä tein. Niin, nyt ikkaalen kyllä kovasti. Varsioista käyttää. Pitäisikö mä nyt käy katsomassa, että oliko siellä mitään, kun siellähän nyt oli kuitenkin vielä toisia rakennuksia, mitä mä en oo luuttailla. Mä rupeen koko ajan ymmärtämään, minkä takia tämä metakritiikki on niin alhainen. Saman tien, kun ei saa luutattua kaverilta nuolta, niin kynä rupee sauhuamaan. Kyllä minä nyt joudun yhden pisteen tästä vähentämään. Siellä on vielä. Pitäisikö mä ottaa se haulikko ja ladata sekin valmiiksi? No tähänkin patee tullut. Se on ladattu, okei. Okay. Ladataan sut. Sukki on ladattu. Sulla on aika hyvin patee siihen kyllä. Joo joo. Kyllä mä edelleen kuitenkin pidän ton. Pitäisikö mä tehdä näin päin? Noin päin. $1,590 jalkajousi. Tässä nyt siisti saada kyllä sellainen. Onko joku summata mulle, mitä tässä pelissä on nyt Abyllä tehty? Taisteltiin Rat Kingiin vasta. Hetkinen seis. Hetkinen seis. Tota noin, niin. Abby lähti vastoin Iisakin tahtoa Owenin luokse sinne akvaarioon, koska Owen ja Daniel oli partiossa ja Owen ampui Danielin. Näin Daniel sanoi viimeisellä henkäyksellänsä. Owen killed me. Ei ollut tarkoitus. Mä en edelleenkään osaa mennä tikapuita pitkin alas. Ja tota, Abby ei uskonut, lähti sit sitä katsoa, että mikä juttu. Sitten tuli Arvet ja nappasi meidät kiinni ja melkein hirtti meidät. Ja se oli silleen, että oh fuck. Ja sen jälkeen he myös hirttivät melkein Jaran sekä Levin, jotka ovat myös arpilaisia, jotka ovat paenneet sieltä. Koska tota noin, niin Lev on hahmo, joka on syntynyt tyttönä, mutta koki olevansa poika. Ja täten leikkasi hiuksensa pois ja halusi miesten hommiin, mutta tota, se on vastoin heidän sääntöjään. Ja täten heidät oltaisiin varmasti tapettu, joten he pakenivat sieltä. Niin kuin heidät oltaisikin tapettu samoissa hirttäjäisissä, missä Abby. Ne sitten auttoivat toisiaan, vähän niin kuin viholliseni vihollinen on ystäväni. Ja Jarilta, Jarvalta. Mikä, onko tämä Jari? Mikä hänen nimi? Miksi mä en muista ikinä tämän nimen? Sanotaan sitä Jariksi. Mä en ikinä muista. Häneltä tosiaan murskattiin käsi vasaralla. Jara, noni, se on aika lähellä Jaria. Jaralta murskattiin käsi vasaralla, minkä vuoksi sitten, koska he pelastivat Abby, niin Abbylla tuli pakottava tarve pelastaa hänet, ja Abby lähti sitten Levin kanssa Wolfien valloittamaan sairaalaan, hakemaan kirurgisia tarvikkeita, jotta Jaran käsi saataisiin pelastettua. No, Wolfit, Iisakki oli ilmoittanut Wolfeille, että Abby on karannut, ja he vangitsivat sitten Abbyn, mutta Abby pääsi Noran avulla irti sieltä ja sai kaikki tarvikkeet, ja tapettiin sellainen iso monsteri, missä oli pieniä monstereita kiinni, se oli joku uusi bossi, ja saatiin täten akvaariossa sitten Jara pelastettua tai hänen kätensä amputoitua, ja täten hän selvisi siitä hengistä. Samaan aikaan Owen on korjaamassa purjevenettä ja lähtee Santa Barbaraan, missä on oletetusti huhuttuna vielä tulikärpäsiä, niin he haluavat liittyä heihin. Ja Mel, joka on raskaana Owenille, sanoi, että hän ei lähde Santa Barbaraan, jos Abby lähtee Santa Barbaraan. Lev lähti sitten takaisin tänne Arpien saareen, koska hän haluaa äitinsä pois täältä. Mutta todennäköisesti hänen äitinsä ei halua pois täältä, koska hän on niin arpi. Hän on niin arpi kuin voi vaan olla, ja todennäköisesti Lev tapetaan. Ja me ollaan nyt Jaran kanssa täällä Arpien saarella pelastamassa Leviä. Jarva. Mikä se nyt? Jara. No niin, mut joo. Eli siinä oli aika lailla sellainen summa summarum, mitä on nyt tapahtumassa.
Mun mielestä se meni ihan hyvin. Aika paljon shittia, kyllä kyllä. Ja koko ajan samaan aikaan me ollaan elokuvateatterissa, missä tota noin, niin, ja Abby ampui Jesseä naamaa ja tähtää Ellia pistoolilla. Mut siihen on vielä matkaa. Siihen on vielä matkaa. Kato, sieltä ne tulee. Normandian maihin nousu. Herran jumala, nyt meillä on kiire. Isaac, what are you doing? God damn Isaac. Pitäisikö mä lähteä vähän niinku kiireemmin liikkeelle? Ihana tarituoki. Mä yritin parhaan. Tarituoki. Yritin parhaan niinku. Get down. Todellakin. Eiköhän Jari lähetä. En toista enää ikinä saatu. Jos haluaa tietää, mitä tässä pelissä on tapahtunut, niin www.youtube.com/MerkurPMP. Niin se on varmaan se sellainen. Sitten kun mä saan nää bodit vaan upittua sinne, niin sieltä voi käydä katsomassa. Vai mitä kissa? Saat kohta ruokaa, ota hetki, on tää jakso. Älä viitin. Okei, ensimmäiset laukaukset on tullu. Mä menen käymään täällä. Täällä on kato omenia. Omeneita. Omentoita. Omenojoi. Ota vitamiinit ja ota lappunen. Olemme epätäydellisiä olentoja ja täten olemme aina epätäydellisiä hänen silmissään. Niin sanovat opetukset, niin sanovat vanhimmat. Mutta viilot poskissani polttelevat ja kutisevat vielä 2 viikkoa seremonian jälkeen. Eva sanoi, että niin kävi hänellekin, mutta varoitti näyttämästä heikkoutta vanhempien edessä. Yllätys tänään. Eva livahti ulos ja tapasi minut nahkaverstaalla, kun olin siivoilemassa pääspä nahkaverstaalle. Hän kertoi, että hänen prikaatinsa lähtee huomenna Wulfien alueelle. Huomasin, että häntä pelotti. Niinpä istuimme ja katselimme hetken tuleen. Älä kissa viiti nyt, isäntä lukee lappu. Hän kysyi, oliko minua vielä luvattu. Ennen kuin ehdin vastata, hän suuteli poskeeni ja säntäsi takaisin metsään. Siinä hetkenä unohdin, missä olin, ja kaikki huoleni kaikosivat. Oo. Olispa tollanen hetki. Evan prikaati oli vielä palannut. Menin syömään ehtoollista Outer Haven, rauhoittaakseni ajatukseni. Mutta en löytänyt sieltä lohtua. Siellä oli epätavallisen hiljaista. Jos vanhin Duncanin tavallista saarnaa ei lasketa, mutta sekin tuntui erilaiselta tänään. Hän sanoi, vaikka profeetta opastaa meitä puhdistamaan demonit ja saattamaan maailman jälleen tasapainoon, ei ole mitään takeita, että se tapahtuisi meidän elinaikanamme. Se on ikiaikainen kamppailu. Paljon ajateltavaa tänä iltana. Herra jestas. Täynnä, ei voi olla. Okei, nyt päivitetään. Mä ehkä haluan tuohon jalkajouseen, varsijouseen. Jotain. Siihen me laitetaan kaikki. Vakautta vai kiikaritähtäin? Kyllä mä vakautta otan. Noin. Forecrit. Jumalauta. Let's go. Ei ollutkaan Forecrit. Mitä se maksoi? Oli 50 täällä, jos täällä olisi... 60 pers. Ei täällä varmaan sen verran löydy. Ja purskit tuli, mä olin nopeata, vaan paskaa tuli, mä olin se mitä helvettiä. Istu tää. Voi tarjota paskaa. Kato 11, riittääkö? Mitä, paljon meillä oli? 40 jotain. Kato nopeata. Pökäleet vaan lentää sarjan. Ei riittänyt. Pois. Löytyisikö lisää vielä muttereita ja puttereita? Höylä.
Ei ollut puuhöylä. Haista vittu sit. Ja kattoo vielä, ui saatana, tää on joku seremonia teltta kyllä. Olisiko täältä löydy muttereita? Profeettani, kuule sanani. Moira oli vahva ja kyvykäs soturi, kunnes näki wolfien teurastavan aviomiehensä Henryn ja heidän partionsa. Nyt hän herää huutaan ja kavahtaa pienintä ääntäkin. Kunnioitamme Henryn uhrausta huolehtimalla Moirasta niin kuin hän olisi huolehtinut. Mutta se ei riitä. Pyydän sinua suomaan Moiralle voimaa voittaa henkensä takaisin. Nice. Full HP. Olispa joku lahjoittanut pari mutteria. Muutama mutteri. Henry kuoli siellä, yritti kaikkensa. Odotan kyllä ihan mielenkiinnolla. Odotan kyllä ihan mielenkiinnolla sitä, että me tavataan tuo arpien johtaja. Koska siis, niin, kuitenkin tämmönen hengellinen poppo. Sinne me ei varmaan päästä, että mä menen käymään siellä. Muutama mutteri. Usko jo. Aha. Why? No place to hide. Got it. Selvä homma. Kaikki puskat on trimmattu sieltä, niin ei pääse ryömimään sinne. Then we go this way. Our village is just on the other side of the farm lines. Great. Täällä on sota käynnissä. Where are we going? See that tall tower? The Space Needle. Se onko se on se Seatlen tota noin, niin mikä vittu ton nimi? Niin, no, kai se sano Needle. Onko se Needle? Joo. Siis niinku oikea kans. Joo, torni, tollen. Joo. Space Needle. Raakkipille hyvää iltaa kans. Iltaa. Aa, se on 5 kelloa. Mä menen syömään tomaatteita tonne. Nähä. Mä näin nuo tomaatit, mun täytyy mennä maistamaan. Ei, tomaatti on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Mä en tehnyt eilen pizzaa. Mä en jaksanut. Mä sanon suoraan, mä en jaksanut tehdä pizzaa eilen. Se on kuin ei. Viiniä vielä puoli pulloa jääkaapissa. Let's go. Let's go. Se oli prikki. Meillä on prikki tähän. Okei. Okay. Huomenna vähän tää pizza. Taikina tosin tänään valmiiksi. En tehnyt aamullakaan. Mä ajattelin, että jos mä ehkä teen illalla, jos mä jaksan. Se on vaan kun ei vaan... Niin. Kun ei sitä itselleen jaksa tehdä mitään, koska mä tein pari lämmintä leipää. Mä menen näillä pari. Se on silleen tosi ikävää, ettei tavallaan jaksa itseensä panostaa ollenkaan. Tietää, että pärjää sillä. Pari tonnikala leipää, niin that's it. Sitä pitäis vähän koittaa. Voinko mä ampua sua nuolella päähän täältä kaukaa? Sä oot siellä, okei. Okay. Älä tuu tänne, kun käänny sinne toiseen. Aha. Tuutko sä tänne? Tuo oli vähän riskiloikka. Älä tuu säkään tänne! Ota sun. Sainko mä sen? Perse. Taisin saada sen. Mitä jos? Ei mitään. Tää on tulossa, ei oo. Siitä vähän helppiä.
sitä vähän maissia. Maissi on törkeä hyvä grillattua maissia maistuu. Musta tuntuu, että me ei välttämättä ei ehkä tarvi tappaa näitä kaikkia, mutta samaan aikaan mun tekis meille ehkä tappaa näitä kaikkia. Mitä voidaan tehdä? Voidaan tehdä melee-aseesta parempi. Voidaan tehdä myös puukko. Tää ehkä puukko. Mä unohtanut toi, että meillä on toi melee-ase. Mä teen puukko. Jaa, täällä oli näin paljon väkeä, okei. Okei. Tuo teki tuossa yllätyspyörähdyksen itsensä kanssa. Voi vaan ampua sitä päähän. Näkeekö se meidät? Siellä on pitkää ruohoa. Pitäisikö mun tähätä sinne? Vittu, täällä on väkeä kyllä aivan perkeleistä. Ei okei, mene vaan, mene vaan. Luota itteesi. Trust yourself. Obey your thirst. Pitkä ruoho, pitkä ruoho, pitkä ruoho. Alkaa tulla, alkaa tulla. Jee, pitkä ruoho. Success. Se oli ihan sukkes tää koko homma. Aivan sukkes. Mitä kesäkeitos on? Siis kun mulla on jotenkin sellainen muistikuva, että kesäkeitto on sellainen ei-ihmisten suosikki. Mä en ikinä muista, mitä kesäkeitos on. Joo, mä kans kuulin juttua tästä jostain streameristä. Joka luulee, että moussakka on jotain jälkiruokaa. Mun mielestä aika nolla. Pehmeitä vihanneksia kerma. Se kuulostaa hyvä. Perunaa, kukkakaali, porkkana, herssi. Kuulostaa hyvä. Lähellä. Oispa kesä, niin voisi tehdä kesäkeittoa, mutta kun on elo, niin ei voi tehdä. Ei voi tehdä kesäkeittoa enää elokuussa. Ei siinä ole mitään järkeä. Minkä takia sä katsot sinne? Haluatko katsoa... Haluatko sä noin, niin kuinka pitkä tää lentää tää mun kivi? Tää mun prikki. Onko tää sellainen suojamista seinään läpi? Mä uskon, että se on sellainen suojamista. Miksi te tuijotatte tänne päin? Katoppa ku tuolla. Katoppa ku siellä on. Joo, katoppa vaan sinne. Katoppa ku siellä oli. Miks et sä mee sinne? Miks ette te mee sinne? Tuleeko nyt takaisin normaaliin vartiointipaikkaan? Tää kusee. Mä en tiedä, mihin mun pitää mennä. Ei varmaan tänne. Voisiko ladata ja ryömiä samaan aikaan? Voispa osua samalla. Vituiks män! Then we fight. Siis tää on aika pitkälti one shot, sama mihin ampuu. Shhh, älä viiti huutana kova. Naapuri kuuluu. Puolta. Show me yourself! Ammuin ohi. Mihin helvettiin se? Come on! Elää viiti. Ei se on! Ei, tuo ei ollut hyvä. Ei, se meni ohi. Voi perse. Moni luulee, että tilanne näyttää huonolta.
Pakko ottaa hulikko. Et oo tosissas. Et oo tosissas aina vaan! Voitko lopettaa? Ammun ohi! Ammuin polvea, se riitti. Luojan kiitos. Okei, nyt monta ison vasaran, koska taitaa olla täysiä. Ei se ole sekään samperi. Oli kyllä. Oi jumalauta. Tää ei mennyt yhtään hyvin tää. Mä myönnän suoraan, tää ei mennyt yhtään hyvin. Me kerätään vähän luuttaen. Pikkasen kerkee. Ui jes, yksi tällainen takas. Ja tota. Pitäisikö meidän... En mä tiedä. No ehkä me voitais tää ottaa nyt taas tää tänne käyttöön. Tuo tonne käyttöön. Rullataan äänenvaimenin takaisin kiinni. Siitä kato. Kyllä tää nyt tankkaa meitä. Tää nyt tankkaa meitä taas kuul. Here, have some health and some bullets. Some shit. Joo, eikä me näillä pärjätä varmasti. Nyt Jara mennään. Jari, let's go. Koskaan dikkailu jouluruokia, ellei Karjalan paistia lasketa, niihin kinkkuun menee ehkä 2 siivua sit kyllästy. Kyllä jouluruoka, on se vaan hyvä. Siis mä oon se tyyppi, niinku, mä oon tästä aikaisemmin puhunut, mutta mä tiedän, mä oon tämänkin kanssa aika yksin. Mutta siis lanttulaatikko on kyllä ihan vitun hyvä. Mä muistan aina koulussa, kun oli porkkanalaatikko ja lanttulaatikko, niin se oli aina tota noin, niin, siellä oli yksi lusikallinen, kauhallinen viety lanttulaatikko ja se oli mun lautasella. Kukaan muu ei koskaan ottanut lanttulaatikkoa. Ei ikinä. Never ever. Tänne ei päästä. Mä oon ruvennut vasta iän myötä vähän niinku, tai vanhemmiten tykkään porkkanalaatikosta. On se edelleen tavallaan vähän sellainen, ainakin nuo valmislaatikot. Siis kaikki itse tehdyt on kyllä tosi hyviä, mutta valmislaatikoista niin porkkanalaatikko on ehkä se vähän mauttomin tavallaan. Mutta kyllä mä oon ruvennut dikkailemaan siitä kanssa, mutta joo. Nyt jo lanttulaatikko on se favorite. Rosolli ei kyllä oikeasti 10/5. Sä varmaan tuli kirjoitusvirhe, sä tarkoitit varmaan 1/5. This way. On taas täynnä kaikki. Keinuhevon. Okei. Okay. Voi ei, susi taitaa olla kyllä lähinnä, mutta... Paljon meillä on vitamiine. 120 taas, ai jaa. Pitäis me tehdä noita enemmän? Tää oli täynnä. Eikö tää puuttu? Momentin kesto. Momentti kestää pidempään. Mä edelläkään muista, mikä tää momentti on. Se joku melee juttu. Joku vissi joku melee juttu. Pitäisikö meidän ottaa tota noin niin... Se on tuo max healthi, mutta mä en tiedä. Pidätä hengitystä. En tiedä, tarviiko tuota valtaa. Kuuntelutarkkuus. I don't need that. Olisiko se vaan sitten enempi panoksia. Ja tota, no vietään nyt sitten valmista lähitaisteluaseet. Kun mä en ole näitä putkipommia, mutta siellä olisi toki parempi suppressori, niin ehkä vietään siihen. Päätä suppressor. Even better. Your suppressor is not better. Va? Kuka täällä on? Kuule, ui, sama kalaa tulos. Jaksokin kohta täyttyy, mutta ei vielä. Pitäis kyllä syödä jotain, mulla on vähän nälkä taas. Tuo puuro ei nyt hirveän. Tää on siitä nyt aikaa, kun syötin puuroa. 4 tuntia. Mä olen striimattu 4 tuntia. Todellakin. Kas siellä on banaani, ei ne oli maissa, okei. Okay. Ehkä et siinä sit. Lampaita! Bää! Tää on siis pikkulammaita kans. Ei nää ollut pikku, ne vaan mako. Bää! Katso, kun oli siinä. Olipa sepöjä. No niin, se sano.
Että lampaat on kyllä. Siis lampaat on oikeesti tosi cool. Ne on tosi cool. Joo, mä oon tulos kohta sinne. Kai me tullaan heti sinne. Okei. Chasing me, trying to make her stop. Was just pushing her off of me. She hit the table. Listen, Nora. You were defending yourself. You did nothing wrong. It's gonna be okay, I promise. Rips. Ja sit myrsky iski. Sit myrsky iski. Let's go. What's happening?